Don John Big Band. I like it. Thank you. Number. 8 days in the Canary Islands equals one song. 8 days in the Canaries equals one song. 8 days in the Canaries. Sanoa, että mikään ei vittaisi niin paljon kylmä makkara siinä vaiheessa, kun perunoit venataan ja sulla on kädessäsi vaan kylmä makkara. Makkara, joka on jo kylmentynyt sun kädessä. Siis ilmahan on perseestä suoraan sanottuna, mutta juoksukeliksi aivan fantastinen. No make it happen and just bounce.